Juha Tuomi, sä oot ammatiltasi valokuvaaja ja työskentelet sellaisessa kuvatoimistossa kuin Rodeo. Kerro vähän, mikä tämmöinen Rodeo ja kuvatoimisto yleensäkin on. Kuvatoimisto myy yrityksille ja kuvia kaupalliseen käyttöön. Eli me olemme royalty free kuvatoimisto, joka myy yrityksille markkinointi- ja julkaisukäyttöön kuvia. Eli teiltä ostaa yritykset ja lehdet niitä kuvia? Kyllä. No kerro vähän, mitä tämä tämmöinen royalty free tarkoittaa? Royalty free tarkoittaa julkaisuvapaata kuvaa, eli asiakas ostaa ja maksaa kuvasta kerran ja saa sen jälkeen vapaasti käyttää kuvaa. Se on vähän niin kuin mun omani, eli mä voin julkaista sitä sitten moneen kertaan, niinkö? Kyllä, se on helppo tapa yritykselle. Eli ostaa kuvan kerran, niin ei tarvitse sitten huolehtia jatkossa sen kuvaoikeuksista, käyttöoikeuksista. No mistä ne kuvat teille sinne sitten tulee? Sopimuskuvaajilta ja kuvaamme itse myös paljon kuvamateriaalia. No, mistä te tiedätte, mitä milloinkin kuvata, mistä ne aiheet on lähtöisin teille? Asiakkaat saamme paljon vinkkejä ja sitten kuvanmyyntihistorian mukaan painotamme kuvauksia. No, mitä sä oot ollut viimeksi kuvaamassa jollekin asiakkaalle? Kerro vähän siitä. Viimeksi oltiin kuvaamassa ihan tästä perhekuvaa keittiössä. Eli ihan tällaista lifestyle-kuvaa, mitä asiakkaat voisivat käyttää ihan markkinointiin tai sitten tämmöiseen julkaisukäyttöön. Minkä tyyppinen se asiakas oli, jota tätä halusi? Se meni ihan puhtaasti tänne kuvatoimistoon, eli sitten asiakkaat etsii sieltä tarpeeseen kuvia. No mitäs joulu lähestyy, tuossa ei ole enää kuin pari kuukautta aikaa, niin mitäs te tiedättekö kuvaamassa tonttuja tuolla etukäteen? Tällä kertaa melkein ollaan niin myöhään liikkeessä, että ne on viime vuoden kuvat, mitkä jo myy. Eli joulukausi alkaa jo tuossa kesällä, ruvetaan myymään niitä tonttujen kuvia. Okei, eli nyt on myynnissä viime vuoden tontut sitten. Kyllä. Miten sä tulit ryhtyneeksi valokuvaajaksi? Onko tämä ihan sun lapsuuden eka haave? No ei ehkä ensimmäisiä, mutta ihan niin kuin tuolta työelämästä niin pikkuhiljaa suuntautuu tänne valokuvauspuolelle, eli tehnyt graafista suunnittelua ja siinä sitten lähti rinnalla tämä valokuvaaminen. Eli visuaalista hommaa joka tapauksessa. Kyllä. No, kerro vähän, minkälainen sun seuraava keikka on, jos se on sulla jo tiedossa? Seuraavaksi täytyy mennä kuvaamaan sitten tästä opiskeluaiheesta kuvaa tuonne uuteen yliopiston Kaisataloon. Siellä kuvataan sitten kirjastossa opiskeluteemalla. No, minkä monen jengi teitä lähtee tuommoiseen kuvaukseen? No, yksin se et, sulla on kauheasti siellä tekniikkaa varmaan on mukana, niin keitä ihmisiä kaikkea siihen osallistuu? No, aika paljon tehdään kuvatoimiskuvia, että tehdään yksin ja nimenomaan sitten kollegan kanssa. Eli pääpaino on sitten asiakaskuvauksissa, niin tehdään isommalla kuvausryhmällä. Budjetti antaa tarkemmin myötä. No, minkälaisia lupia tarvitsee kysyä tuommoiseen kirjasto- ja yliopistokuvaukseen? Paikan omistaja silloin, kun ei olla julkisissa tiloissa, niin täytyy olla lupa. Ja malleiltahan on aina erikseen kuvankäyttölupa sitten. Ja kuvatoimistolla nämä luvat varmaan irtoaa kohtuullisen helposti vai mitenkä? Vaihdellen paikasta tietenkin, kyllä. Ei muuta, toivotan oikein hyvää keikkaa sun kirjastolla. Joo, kiitos. Oi. Hyvä, kiitos.